jännittävimmän urheilutapahtuman Käkilympiksin pariin. Urheilutapahtuman Käkilympiksin pariin. Tänään urheilijat ympäri maailmaa kilpailevat 4 eri lajissa. Käkihypyssä, pujottelussa sekä ampumahiidossa. Kitteetä 3 teellä edustava stunttimasa on harjoitellut fiibleä nyt 3 päivää onnistumatta ja on suoriutunut pannuttamisessa erityisen hyvin. Alkukaudesta Masa sai selkävamman, mutta omien sanojensa mukaan kilpailijan selkä on nyt mikä on, ei kun shred vaan. Joensuuta edustava tuottajakin on taas harjoitellut yksipyöräisellä tasapainoa sekä saanut sinne jopa 3 polkaisua eteenpäin. Akin kommentit kaikkiin kysymyksiin ovat olleet: vittu, se minun ongelma oli. Kontulan kasvatti ja myöhemmin haksilaistunut ennakkosuosikki Kippo Nibu on taas tehnyt ihan mitä sattuu ja heittikin haastattelussa sen verran paskan puujalkavitsin, ettei sitä edes viitsi tässä mainita. Sit on tää ruma. Vähän jännittää, en oo Naganon jälkeen hypännyt. Miten sukset ennen luistaa, mutta vahva on luotto. Tiimin kanssa ollaan tehty paljon töitä kyllä näiden kisojen eteen. Et kyllä me usko, että 4, ellei jopa 3 parhaan joukkoon mennään. Valmennuksen kanssa puhuttiin, että vielä vähän enemmän saisi pisteitä, kun tulisi pystyssä alas ja pysyisi pystyssä. Joo, vaihdettiin vähän varustusta tuossa välissä. Oli vähän liian kapeet sukset, mutta seurasin vähän salaa tuossa sivusta noita kanssakilpailijoita, niin leveämmillä suksilla lentää paremmin, niin nyt oli lento hyvä, mutta ländi vähän huono. Taitaa olla heikot polvet pojalla.
aika kova. Suorituksen on ihan hyvä. Mä katsoin tuossa kanssakilpailijoiden suorituksia, niin niillä oli vähän helpompaa. Tuo pehmeä tuossa toisen kepin kohdalta, mutta kyllä se sieltä. Kyllä se taipuu. Luottaa vaan laitteisiin. Kiitos. Tähän on huippuaika, koska itteen poika huijas ja rikko vehkeet, me huijaa omalla tavallaan. Jalat on solkkukuusia. Se oli hyvä. Tiimin kanssa pohdittiin tuota ensimmäistä laskua ja huomattiin, että hiljaa mennään, niin ajateltiin, että turha paino pois pelivälineistä ja se on heti kova. Joo, tutkittiin tiimin kanssa kuvanauhalta, että kyllä se on se väline meitä vaan hidastamassa siellä, että lähdetään tähän viimeiseen yritykseen ihan tälleen niinku mies vastaan luonto ja kyllä sillä mennään. Thank you.
Jaksaa. Paskoja asuksia. Kiitos. Kyllä viimeiseen lajiin lähdetään semmosella kiteläisellä sisulla, että kaikki tai ei mitään. Ja jos ei tällä suorituksella voitto irtoa, niin saunaillassa hakataan kaikki. Voin sanoa, että meillä ehkä oli väärät voiteet mutta sitten kyllä yritettiin sitten semmoisella sisulla korjata sitäkin. Ja sauvathan mulla jäi ampumaan paikalle, mutta huolto toimi hyvin ja sain sitten toiselle sakkokierrokselle sain sauvat mukaan. Ja kyllä me luulen, että tällä sitten johonkin asti päästään, että katsotaan mihin se riittää. Ja oma suoritus on tehty ja nyt ei ota kuin jännitteistä. Asiakassa sulla vaikutti olevan vähän ongelmia. Onko siitä jotain kommenttia? No, sehän oli ihan paska. Hyvä. Kahvia, saatana! Helsingin, Keravan edustus, Seppo Räty alias Ruma. Mikä tunnelma? Syke 157. Viimeksi on ollut näin saatana kova aika Kälkärin olympialaisissa.
paletti hiidossa. Kiitos. Ja tosissaan, kiitos kun katsoit tänne asti. Laittakaa meidän kanava seurantaa. Sieltä tulee hullu juttuja. 60% teistä ei seuraa meidän kanavaa. Tehkää se. Se nappula on jossain tuolla. Ainakaan. Kiitos. Käet kuittaa. Kiitti. Kiitos. Kuopiolaiset lammasjuhlat. Kilipailut.